Mä tuossa yksi päivä striimissä päätin avalla taas vähän keissejä, ja mä tiedän, että kaikki teistä ei seuraa mun Twitch-striimejä, joten tässä lyhyt case opening video, jonka lopussa käytiin myös testaamassa uutta Danger Zone-mappia. Yhä edelleen. Odotan. Kultaista itemiä. Milloin viimeksi? Siitä aika pitkä. Siis se, jos sulla on niinku case-kalenterikin välissä, eikä siitäkään tule mitään, niin silloin me ollaan todella syvällä. Tiedetään, että sitä ei ole tulossa. Joten avataan täältä nyt se. Otetaan tästä nyt ehkä tää näistä tylsin ja nähdyin laatikkoalta pois. Ja otetaan sieltä toi AK-Asimov tai toi Neonuar. Sitten niinku voidaan siitä lähteä eteenpäin ja ottaa se kultainen item. Joo, tänne vaan. Mustat hiekat. Alta pois noin siniset näistä. Tää on niinku, tää on suunniteltu juttu. Joo. Born to Clutch. Viesti, joka ei kosketa minua CS-pelikentille, mutta tää on erittäin hyvä. Mä uskon siihen kultaan tänään. Koska sitä kultaa ei ole nähty. Toinen violetti. Saalistaja. Tää on rustpyssy, koska rustit tulee mieleen kaikki tämmönen. Tehtiin tommosesta scrap-metallista toi tölkki tossa. No miksi mä en muuten ennen huomannut, että tuossa on tommonen vähän niinku paputölkki tai tommonen. Tää on yllättävän siisti skini. Arvi vaan, että se on tommosen aseeseen, mitä et ostettu ikinä. I believe in gold. En edes punaiseen, vaan kultaiseen. Joo, magnesiumia kannattaa vetää, ettei tuu suonenvetoja. Kaksi sinistä, kaksi liilaa. Otetaan tosta yksi sirpaleinen, tai siis kolme sirpaleista. Täältä toi Printstream Dessu, kiitos. Tai Anubiksen legiona, why not? Statterinä, ei. Sun riimu. Pepepi, sun riimu. Se ei ollut nyt se, mitä mä tilasin. Ei mitään, sun on vielä kaksi chanssia antaa ne, mitä mä pyysin. Ei oo siis paljon pyydetty yksi punainen tohon noin, tai kultainen. Eihän. Ah, retro. Okei, ihan siisti retro-kasetti-meininki. Uutta liilaa. Kolme liilaa jo. Vetovoimaa. Ehkä se on tää. Tämmöset skinit tulee, niin tulee sitä vetovoimaa pelata ja avata näitä keisejä lisää. Niin, se on onnistunut. Se toimii. Anna vielä yksi petturi. Kolmas petturi silleen semilyhyen ajan sisään. Kaksi me nähtiinkin case-kalenterissa. Kyllä mä vielä kolmannenkin voin ottaa. Sitten mä muistinkin, että täällä on tää umppi. Kuka muistaa oskilaattorin? Älä laita oskilaattori. Heavy metal. Loppusanat keskeen, mä voin niinku... Ei mulla mitään läppiä enää näin case openingia. Oikeesti, mä oon nähty. Ei jumalauta. Ah. Snakebitein taika lienee nyt. Ehkä mun on aika päästä irti tosta snakebiteista. Ei, wow. Näyttää ihan jotain factory nyltä, mutta varmaan joku field tester. Aikansa elänyt well worn? Mikä tästä tekee well wornin? Mä en aina ymmärrä näitä skinejä. Mikä tästä tekee well wornin? Mä en ymmärrä näitä skinejä välillä. Siinä uudessa Dream and Nightmares boxissa se Spotless Garrett oli hienompi siinä M4:ssa ja... vahtikoira. Tiedätte, mitä mieltä olen tästä aseesta. Okei, pidetään unelma vielä elossa. Prisma 2, älä petä mua. Anna mulle toinen M4-silu pelaaja 2, niin mä voin myydä sen ja pitää mun toisen, mikä mulla on nyttenkin käytössä. Ja mun tarvii myydä sitä, että mä voin maksaa mun asuntolainan lyhennyksen. AVP-hiussuoni. Saakelin rellu. Kyllä toi rellukin on vähän semmonen pyssy, että se voisi melkein vaan deletoida tästä pelistä. Se on ikävä vaan sanoa, mutta eihän kukaan tosissaan sitä käytä. Siinä vaiheessa, kun puet pelin ja oma rupeaa paukuttaa sille rellun, sä tiedät, että se trolla. En olekaan muistanut, että on tämmönen skini. Tavallaan ihan siisti, mutta sitten taas tavallaan, I don't know. Niin totta, muuten koodarit käyttää. Hei, tää on ihan hauska. Maailmanloppu. Koodarit käyttää rellu, se on ihan totta. Siniviilu. Minä olen nähnyt sinut monta kertaa ja en haluaisi nähdä sinua enää. Sini... Blue Vile. Siniviilu. Tuntti 7. Älä tuu enää mun ruudulleni. Tai avikkaan kyllä. Tää on iljettävä. Mut ei se on Star Trek, mut se on iljettävä. Nyjööp. Prototyyppi. Prototyypiksi olis saanutkin jäädä tää skini. Näinkö mä just punaisen? Onneksi tuolla alkurollille ei ole mitään väliä, kun se luikauttaa meille ton siniviilun tästä.
Man, ei vitsi. Ei näitä, ei sitä kultasta sitä ei näy. Jos mä niinku heitän niin sanotusti hanskat tiskiin, niin ehkä tää peli on silleen älä mee. Antaa suuren voiton. Tää ei oo se suuri voitto, mitä mä tilasin. Oh my god. Saispä jotain S-bonusta, kun availee näitä Prismo-bokseja. Miettikää oikeesti. Ois niin paljon S-bonareita, millä kelpas kerran ostaa vaikka jotain ekstra pakastepizzaa sitten, kun availee näitä laatikoita tähän päin. Ei... Nemo. Muistuttaa ihan liikaa sitä Dessu siniviilua tää. Aivan liikaa. Aivan liikaa. Ei oo totta. Ei oo totta. What is this CSGO luck? Mä en ymmärrä tätä. Saa avata pikkusen näitä laatikoita. Ja sit täältä ei tuu muuta kuin tätä sakelin old rustia ja muuta jätettä. Missä on mun moratuurini oikeesti? Stupid. Alkaa mennä muotti. Nyt se fucking keisarinna. Give it to me. Ei oo totta. Murtunut opaali. Mitä tästä on opittu? Ei näköjään yhtään mitään, kun näitä pitää aina vaan uudestaan avata. Voin huonosti. Älkää avatko keissi. Testis tänään. Uusi Danger Zone mappi. Ember. Mä enkä tiedä, mitä mieltä mä oon. Kukaan ei tarvitse mun seuraajista oikeesti pelata tätä. Joten nää ei oo kovin suosittuja ollut nää sisällöt YouTuben puolella, mutta mä tavallaan välillä nautin tästä. On ihan mukava pelata tämmöstä Battle Royalea, vaikka se on aika köykäinen täällä CS:ssä, mutta lähdetään hakemaan sitä tuplaveetä. Mulla on yllättävän iso ränkki muuten täällä. Näekö mä sen eskist? Näen. Tuolta. Kattokaas. Metsästä ei kettu kolmonen. Aseita, rahaa. Oho, meinasin tippua jo maahan tosta. Nyt, älä vaan tipu Eetu, älä vaan tipu ja menetä. No niin. Mä ajattelin, että mä ton Exo-jumpin kanssa pääsisin jotenkin fiksusti, mutta en näkee. Tulemme klokki. Okei. Okay. Ase jossain, tommonen aseboksi täällä mun mestossa. Onks se täällä talossa? Mä täällä ran... Oo! Oh. Fuck. Maailman surkein haulikko. Ja tuolla on toinen aseboksi. Ehkä mä ostan itselleni. Mulla ei vielä rahaa ammoon. Mennään näillä. Yritetään etsiä ammo. Hakee meidän kudit, kun ne tulee tänne. En ole yksin täällä. Tuolta taitaa olla, niillä on himmeä niin sanottu high groundi. Mä pysyttelen hetken tässä. Noin. Ei, pelin surkein ase. Mä en ehtinyt käyttää sitä. Fuck. Yes! Gotcha, bitch. Otetaas toi glokki, se on varmaan parempi. Jätetään toi. Tilataan heti ei tilatakaan, meiltä puuttuu satanen. Nyt voidaan tilata. Ollaan yksin täällä. Zone tulee tänne. Noni. Hei. Jaa. Se oli katolla oikeesti. Se redeployas tietenkin. Sillä oli kaverikin täällä. Niin kun nää on näitä, ei täällä pelata soolona, kun tää on aina näin. Arssi. Eiks täällä ikinä ollut soolo? Miks mä, muistaaks mä vaan väärin? Onko aika vaan kullannut muistot? Niin silloin ihan aluksi oli, ihan alussa, mut sit varmaan joka kerta kirjoin sitä samaa asiaa, että
oispa se solo, mutta ei se sit vaan oo. Oispa voinut buildaa niinku Fortis. No, en osannut odottaa. Tietenkin se redeploy ja siihen talokatolle, sillä on kaveri siellä. Idari olen. En pystyy laittaa sille, että on solo. Ei pysty, ei pysty. Sä voit vaan laittaa, ettei tuu filliä sun joukkueeseen ja sit sä pelaat yksin, sä oot yksin solos. Siellä on muita todennäköisesti sille, että niillä on kaverit. Tää on tässä mapissa tyhmää, että sä pystyt kävelemään näiden läpi vaan näin. Ihan epäaito. Vineyard. Ottelu peruutetaan, koska osa pelaajista ei yhdistänyt ajoissa. Voiks nääkin cancellaantuu nää vitun Danger Zone-pelit? Häh? Mut ensimmäinen kerta tämäkin ei oo totta.